Moikka vaan teille kaikille siellä, meikä on Glomaster, ja tänään me pelataan taas kerran Skywarsia, ja me ollaan Minecraftissa, koska mikä jos en mä tiedä mitä muutakaan mitä vois pelata, ja meikä otetaan täällä Perinäcraftissa ja OP Server, tipuin ihan sama, OP Skywarsissa, ja eikö se ota pelaa? Kenen nyt täällä on? Niin on vähän aikaa tehnyt videot. Nähdään pian, kun peli alkaa. Peli alkoi, okei. Ja tähän hetkeen. Mä tipuin tänne ihan sama. Katsotaan mitä täällä on. Tossa ja tossa. Noniin. Hyvät tavarat. Ihan ok siis. On parempi miakka. Mut täällä ei missään bovi. Nyt varmasti on ihan vihainen, kun mä en tiedä missä se kolmas chesti on, jos täällä edes on kolmatta chestia. Niin missä se hitossa se on? Jaha. Onko se tuolla ylhäällä? Mie sinne ylös ajan lähtee. No, aiopas. Joo, se on mun tehtävä. Mennään ylös. Jaha. Onks täällä mitä? Oh, tää on chesti. Oh my gosh. Täällä on chesti. Vihdoinkin. Ja silloin myös mulle housut. Yes. Mä unohdin kokonaan, että täällä on chesti. Enterpear. Oh my gosh. Nyt mä oon pro ja mä otan nää arrovitkin. Sitten mä aion minne mä häimin varmasti keskelle. Mä varmasti kuolen sen kuitenkin. Onks mulla jo vettä? Katsotaan onks tää vettä. No niin. Ei oo vettä. Tossa on vettä. Mä en voi käyttää sitä. Osuuko? No ei se nyt osunutkaan siihen. Mä oon vielä kaikilla surkea aimaa ja näköjään. Toi varmaan sattoo. Mulla nää lumipallot esiin. Ui se näki mut. No niin, tapaan tää jätkö. Mun skilleillä. Osuu nyt se. Ei sitten osu. Ketä visirodi? Ei. Miksi? Mitä hittoa? No se oli eka matsi. Kuolin heti. Tietenkin. No, mennään sit seuraavaan matsiin. No niin. Ja ei ota. Nähdään pian kun peli alkaa. Mut tähän hetki se on vähän niinku moro. Peli alkoi ja nyt jatketaan. Otetaan tämä. Vihdoinkin tuli golden appleja. Niistä oli hyötyä. Niistä tulee olemaan hyötyä. Otetaan nää, jos mä en saa niinku kaikkea enjotettu. Tossa. Normaaliruokaa. Toi pois. No niin. Siinä on enchantettu. No niin, oli se laukku. Ja mä varmasti menen heti keskellä. Mä varmaan kadun tätä, kun mä menen heti keskellä. Mä menen kilst... Ei hitto. Saakeli. Nyt ketuttaa. No, nähdään seuraavassa ja peli näköjään alkoi. Ja mä en heti tajunnutkaan koko homma ennen kuin mä näin muut, koska mä olin tossa puussa kiinni. Ai että mä olin tyhmä. Jonni ja... Tohonne ja sit noin. Ja toi. Toi mä en tiedä miten toi menee, mutta
auki, mä tän saan auki. Nähdään pianko tää on auki. Ihan sit kun mä oon rikkonut tän palikan. Tadaa! Rikottu. Ihan vaan taian voimalla. Eikö mä saanut chestplatea mistään? Mä käyn kattoo tän nopea. Ei oo chestplatea. No voihan. Hop. Bovi. Mistä Bovi? Mistä kuuluu Bovi? Siitä kuuluu Bovi. Noni. Vedetään Geaple. Ja oliks... Se näyttää aika paljon häkkäriltä. Se on toi tyyppi. No joo, siinä on häkkäri. Joo, ihan häkkäri. Tai se voi olla hyvä komboittakin, mutta mulla näyttää enemmän häkkäriltä. Niinku komboijattelta. Peli alkaa kohtuu uudestaan. The Frozen Miracle. Kohtuu ehkä taas se EEIA kakka juttu, mikä onkaan. Sori, mikä se onkaan, mut... Joku se nyt on. Näin keskelle suoraan. Tai no nyt menen suoraan, mä en ota tota testiin. Vaikka se olisi se spleitti mulle, minua ei kiinnosta pätkääkään. Voinks mä mennä uimaan? Posthammer. Tänne, oi saakeli. Sekin onkin. Nyt gotta go fast. Pääsekö? Pääsekö? Jes, pääse. Pääsekö? Otanko chestplateen? Otan chestplateen. Ja sit menen tänne. Laitan chestplateen ja menen takas peliin. Nyt tulee kombo. Se jäi eloa sinne. Ja sitten tietenkin myökään tapellaan. Ja siinä meni 2 tyyppiä. Siihen meni. No mikä minua hittas? Sinun tapasta epäilyttää huijas... Mitä? Mitä? What the fuck? Mä en tehnyt mitään. Ei mulla ollut mitään. Ei. Saaks mä niinku nyt bännit vai mitään? En saanut bännejä, mutta kuitenkin mun poistettiin peleistä. Joo. Tää olikin hyvä lopetus tälle videolle, mut se olisi niinku... Muistakaa likettä ja subatkaa ja... Jos haluatte nähdä tässä samanlaista jaksoja, että mä taas näköjään saan kikit täältä Parinacraftista. Mutta tähän asti se olisi moro.